Näin, Eeville testifinkissä. Työ jatkuu täällä testata Eurohon kanssa meidän tuotepäällikön lähettämiä tuotteita. Kyllä. Mikä se on seuraavaksi vuorossa? Onko se mun vuoro valita taas? Poimissa. Mä poimin. Mä poimin tämän. Okay. No niin. Se on älykello. Mitäs näyttää? Älykello. Kyllä. Eli ILO Smartwatch 2. Kyllä. Pakkaus näyttää ihan siistiltä. Ha? Tuotekuva siinä. Tuotekuva siinä kannessa. Ha? Ja vähän speksejä tuolla takana. Hyvä, jos me saatiin tuon keittiöveitsin. Keinot keksitään. Avataan pakkaus ja katsotaan, saadaanko tuotteesta selvyyttä. Sieltä tulee paketti, jonka sisällä on seuraava paketti. Tämä on tällainen maatuskapeli. Sitten katsotaan, riittääkö aivokapasiteettia avaamaan tätä. Sieltä tulee pienempi kotelu sen sisällä. Että okei, okay, vähän näin, kyllä. Oho! Okay, wow. Sieltä löytyy niinku konsanaan tämmöisestä siististä voomista kello. Joo. Sehän suojaa sitä vähän tuotetta sitten kuljetuksen aikana ja miksei sitä voi säilyttääkin sitten tuossa laatikossa. Eli itse asiassa kello, sitten tämä suojafoomi, sitten on käyttöohje jälleen kerran lontooksi. Joo, se löytyy. How to wear, how to link. Tuosta tuli QR-koodi, mistä voi ladata sovelluksen. Ja tuossa on selkeät 9 kohtaa, miten tuote otetaan käyttöön. Kyllä. Tämä käyttöohjeversio oli englanninkielinen, mutta näyttää ihan yksinkertaiselta noin muuten. Kunhan tuon skannaa vaan tuon QR-koodin, niin pääsee liikkeelle. Sitten on toisella puolella täällä itse kellossa. No, siis normi kello näyttö ja toimintoinen ja sitten on nämä, millä mitataan kaiken maailman terveysjuttuja. Joo. Anturit täällä kääntöpuolella. 12 sporttimoodia. Hölkkääminen, juokseminen, pyöräily, kiipeileminen, spinning, sisäjuokseminen, jooga, kuntosali, free training, koripallo, jalkapallo ja veneileminen. Siihenkin on oma moodinsa. Joo, kyllä. Saa nähdä, päästäänkö kesällä testaamaan veneily. Toivottavasti. Veneilymoodia. Sitten on teillä paketissa on vielä sisällä on latauskaapeli. Siinä on tuommoinen omanlainen päänsä. Aivan. Et se ei ole mikään mikä tahansa micro USB tai lightning, vaan se on ihan omanlainen laturi, että se sopii tuohon velloon. Joo. Toisessa päässä on perus USB. Jep. Sitten tiedätkö, mikä tässä on hyvä juttu? Esimerkiksi mä mietin omaa rannetta, niin se on pieni. Tämä on... Ei ole älyttömän ison kokoinen. Ei ole, mutta älyttömän iso. Sehän on noissa jossain tunnetumissa merkeissä, niin no, ne on aika isoja mötiköitä. Näkyy kilometrin päähän, että on älykello ranteessa. Ollaan muodin huipulla. Kyllä. Lähteekö se päälle? Katsotaan. Tässä on tämmöinen suojakalvo tässä näytön päällä. Vielä otetaan se pois. Sitten painetaan tuota nappia ja katsotaan, lähteekö se päälle. Vaatii ilmeisesti latauksen. Eihän siinä ole mitään suojakalvohommaa. Ei venä. Se varmaan tarvii latauksen. Joo, se voi olla. Rannekkeen saa vaihdettua tuossa tuonne viimeistaankin. Kyllä. Jänniä juttuja. Pistetään tämän lataukseen sillä välillä vähän tutustutaan tähän lisää. Kyllä. Ainakin tuossa on läppäri. Kylläkin. Voidaan sitä testata. Kyllä. Ladataan sitten ensin.
siinä on sydämen sykkeen mittaus, 24 tunnin tämmönen seuranta. Se seuraa unta, unen aikoja ja laatua. Sitten näkee säätiedotuksen 3 päiväksi eteenpäin. Se on hienoa! Toissa maissa edes telkkarin säätiedottaja ei tiedä, minkälaista säätä tulee, niin hyvä jos kello tietää. Kyllä, kyllä. Ja tästä voiko ohjata musiikkia puhelimesta tai muuta, tai puhelinta, vastata puheluihin, tai, ai, no semmoinenkin. Tai sulkea puhelimen. High-tech laite. Kyllä. Ja mulla viettää tätä koko oikeasti, koska ne on tosi isoja. Sitten se varoittaa, että jos on istunut liian paljon pitkään paikallaan, niin nyt pitäisi vähän lähteä jumppaamaan. Eli toimistotyöntekijöille kaikille on hyvä. Kyllä. Laitetaan kapistukseen vähän virtaa ja testataan näitä toimintoja ihan käytännössä. No niin. Nyt on latailtu, testailtu systeemejä ihan perinpohjaisesti ja katsotaan ensimmäisenä tämä älykello. Olen erittäin tyytyväinen siihen oikeasti. Siis mä oon käyttänyt nyt tätä näin muutaman päivän non-stop. Siis on ollut mukana mulla suihkussa, nukkumassa, jopa saunassa. En tiedä saisiko olla saunassa mukana, mutta mulla se on ollut. Ulkona sisällä, uimassa ja yli 5 vai 6 päivää nyt ollut. Sitten kun mä katson, niin on akkua yhä vielä jäljellä 70%. Eli tosi bueno ja siis positiivisesti yllättynyt todella. Ja mä oon siis vannon noiden klassisten mekaanisten kellojen nimeen. Ja nyt, siis mulla ei eläessäni ollut älykelloa, mutta nyt kun mä oon testannut tätä näin ja sain käyttööni tämmöisen testiin, tämmöisen älykellon, niin on tosi niin kuin positiivisesti yllättynyt. Ja voin sanoa, että se on tosi kätevä, kun esimerkiksi autossa pystyy musiikkia, jos haluaa vaikka Spotifyta kuunnella, niin mä vaihdan tästä kellosta biisejä. Niin se vaihtaa niitä sitten mulle automaattisesti, että ei tarvitse kännykkää kaivaa aina esille, vaan ranteesta pystyy vaihtamaan seuraavan biisin, edellisen biisin ja näin poispäin. Siis tosi jees. Ja sitten ei toikaan ole huono, että pystyy omaa terveyttään seuraamaan, että esimerkiksi katsoo, että paljonko mä oon tänään kävellyt kilometreissä ja näin poispäin. Ja oikein hyvä. Niin se mieli muuttuu ja tällaisestakin, meikäläisestäkin, joka on 9-vuotiaasta asti käyttänyt mekaanisia rannekelloja, niin yhtäkkiä sillä voi ollakin älykello. Tosi jees.